Jalkojen lihasvoima ja tasapaino ovat erityisen tärkeitä liikkumiskyvyn säilymiselle. Jumppa antaa aina mukavan olon kropalle. Tehokkain tapa lisätä lihasvoimaa on harjoitella kuntosalilla, mutta joskus sinne on matkaa eikä kuljetusta ole tarjolla. Tehokkaasti voi kuitenkin harjoitella monessa muussakin tilassa. Tarvitaan vain luovaa kekseliäisyyttä. Hämeenlinnassa eri puolilla kaupunki ja taloyhtiöt saatiin innostumaan iäkkäiden liikunnasta. Fysioterapeutti ja liikunnanohjaaja kiersivät kertomassa uudesta lähiliikuntamahdollisuudesta. Salakkarannassa taloyhtiön kerhohuoneesta tehtiin ikäihmisten liikuntatila. Eli se oli tämä meidän tiistai-kerho, missä kerrottiin tästä ikäihmisten liikunnasta ja voimaa vanhuuteen ohjelmasta. Ja kaikilla lähti siitä niin kuin semmoinen pieni kipinä. Ja ravistellaan vähän. Kaupunki koulutti ikäihmisistä vertaisvetureita, jotka perustivat liikuntaryhmiä omiin taloyhtiöihinsä. Melkein näistä taloyhtiöistä, mitä meillä on mukana, niin oikeastaan 2 henkilöä melkein on per taloyhtiö. Tai jopa 3kin, jotka sitten jakaa sitä vastuuta. Koulutuksessa käytiin läpi voima- ja tasapainoharjoittelun perusteita sekä liikkumiskyvyn testaamista. Paljon sitten sitä neuvontaa, ohjausta, kuinka ohjataan, minkälaisia liikkeitä, ihan valmiitten ohjeiden ja valmiitten mallien avulla. Ryhmä kokoontuu kerran viikossa vertaisohjaajan johdolla. Kunta tukee toimintaa, mutta taloyhtiön ryhmä suunnittelee oman ohjelmansa. Mä oon paljon niin kuin näitä välineitä niin kuin oon hankkinut ihan itse ja oon sitten kaupungin taholtakin saanut jumppakeppejä ja käsipainoja ja kaikkia tämmöisiä, mitä nyt voidaan siinä käyttää. Jumppaajat ovat toimintaan todella tyytyväisiä. Saa olla niin kuin omassa talossa, ei tarvitse lähteä eikä pukea erikseen. Sitten on tuttuja. Ja sitten on se määrätylaista tätä yhteisöllisyyttähän sekin on, että siinä sitten jutellaankin vähän asioita ja ollaan hetki yhdessä. Hyvä. Kun harjoittelu tulee tutuksi, moni innostuu lisäämään liikuntaa muutenkin. Pieksämäen Porsaskoskella naapurusto sai kutsun kokoontua jumppaamaan Riitta Nykäsen tupaan, koska keskustan liikuntapaikoille on matkaa parikymmentä kilometriä. Riitta on Pieksämäen kaupungin vertaisohjaajakoulutuksessa saanut kannustusta ryhmän kokoamiseen ja ohjeet kunnon tasapainoradan toteuttamiseen. Työ aloitatte siitä ja mä tykön työ sen pallon kanssa. Nyt apua, mihinkä myö nyt on peämme pistetty tässä. Ja no, sit myö, että no akat hänen tieltä kääntyy, että sitäpä lähdettiin sitten toteuttamaan ja mä rupesin soittelemaan näille ystäville sitten tässä, että olisiko kiinnostusta. Ja nämä olikin hyvin kiinnostuneita nämä ihmiset. Välineet ja ohjekortit löytyvät voimarepusta, jonka saa kunnasta lainaksi. Rata rakennetaan yhdessä ja reppu kulkee kätevästi mukana. Ja sitten yhden kerran oltiin siellä tuolla Nykälässä. Tämän Papparaisen kotona, hänellä on siellä isot tilat, niin entinen kyläkauppa, niin siellä että vietiin tämä reppu mukana ja leviteltiin ja käytiin siellä läpi tämä. Ja ihmiset on tykännyt kovasti, tämä on ollut tosi hauskaa. Minusta Riitta on ihan paras, mitä voi olla siihen hommaan. Että se on hyvin tämmöistä rentoa. Ja mutta kuitenkin mennään aikataulun mukaan, että kello soi aina, se on se 4 minuuttia yhtä jaksoa ja se tehdään ja sillä selvä ja sitten taas jatketaan toista. Joko se kello? Ei vielä. Pitkä 4 tuntia. Kyllä tämä hyvä on, että kun täällä on niitä yksi asujia ja pariskuntia ja että on aikaa nyt, niin teillä on hyvä käydä ja olla yhdessä aina niitä. Tulee jumpattua, se on tärkeä. Tänne mielellään tulee, kun on oppinut käymään. Mutta niitä parhaita on ainakin just tämä, että saa naapurien kanssa, kyläläisten kanssa kohdata tällä niin kuin talvella, kun muuten nähdään harvemmin talvella, niin on tämmöinen kohtaamispaikka sitten. Harjoittelun lopuksi on hyvä ottaa hieman juotavaa ja proteiinipitoista välipalaa. Peiposjärveltäkin on matkaa Pieksämäen keskustaan liki 20 kilometriä.
Täällä kyläkoulun luokkahuone muuttuu ikäihmisten jumppatilaksi. Vertaisohjaaja pariskunta Kerttu ja Antti Isometsä vetävät ryhmiä eri puolilla Pieksämäkeä. Vertaisohjaajana toimiminen minulle merkitsee, jos me aloittaisin vaikka sosiaalista puolesta, se on sosiaalinen tapahtuma, jossa mä tapaan näitä ihania ihmisiä ja heidän kanssaan sitten jaetaan ilot ja surut ja tällä tavalla voidaan tukea toinen toistamme ja tsempata siinä asiassa. Se, että sinä koet, että sä joudut panemaan itsesi likoon niissä asioissa, se et voi mennä vetämään jotakin ryhmää vertaisohjaajana, että enhän minä ole valmistautunut siihen, vaan minun täytyy valmistautua siihen hankkia materiaalia ja sillä tavalla se myös kasvattaa minunkin tietämystäni paljon. Montako kertaa tätä piti tehdä? Kunnon eväät kortit antavat mahdollisuuden monipuolisiin ja hauskoihin voima- ja tasapainoharjoituksiin. Samalla muistikin saa harjoitusta. Vertaisohjaajat on korvaamattomia Pieksämäellä sekä täällä sivukylillä. Sivukylillä on niin paljon ihmisiä, asukkaita, jotka jäis ilman liikuntaryhmiä, ilman vertaisohjaajia. Vertaisohjaajien kanssa niin me tavataan lähes viikoittain tuolla liikuntaryhmien merkeissä. Siellä vaihdellaan kuulumisia ja kysellään ja kuunnellaan kyllä, jos on tarvetta. Ja autetaan aina, kun on tarvetta, puolin ja toisin. Liikuntatuokio voi päättyä vaikka senioritanssiin, joka on erinomaista tasapainoharjoittelua.